5 edes. Hyvä. Vielä. Anna vielä yksi. Kiitos. 10 frisbeeni ilmeisesti, jos mua oikein muista. 14. Nyt joku hyvä. Starting wild. Ah, fuck. Tuo ei ole mikään paras on, mutta ihan hyvin noita spinnejä kuitenkin. Nyt sitten joku älytön pommi. Nyt niitä premiumeita. Hyvä. No se antaa joka kierroksella voiton vähintään. Oh, arkku. Nyt lisää frisbinne. Joku extra wildi tää frisbin. Löytyi muuten tosta. No ei vittu ollu. Come on! Hyvä, yksi wildi tuli. Hyvä. Vähän. No neloselle. Neloselle nyt. Hyvä. Nyt. Extra wilds. Toi. Vittu, se oli nelosessa. Jaha, lisää nyt vaan. Neloselle wildit. Come on. Nelosriilille. Anna nyt saatana. Oo, pikkevinnen. Satanen tullu jo. Hyvä. 120. Pikkevinnen. Viimeisenä nyt jotain, joku aivan älytö. No ei huono, Bonar. Tämä meni YouTube. Meni YouTube. Joo, kelpaa. 170. Kiitos.